Sinulla ensimmäinen kausi nyt päävalmentajana Mestiksessä. Minkälaiset mietteet tästä tässä vaiheessa? Kausi on ihan kohta alkamassa. No odottava. Tietysti se on nyt menty pitemmän aikaa treenattu ja harjoituspelejä pelattu, niin kyllä tuon sarjan alkua on odottu. Kerro vähän, missä valmisit viime kaudella? Olitko Ilveksen organisaatiossa? Kyllä oli jo. Minkälainen rooli sinulla oli siellä? No nuorten pelaajan kehittäjänä aamujäitä, sitten aamukana olin siinä samalla. Kyllä. Viime kaudella Lekillä meni alkukausi erittäin hyvin ja sen jälkeen oli sitten ailahtelevampaa. Oletko nyt sitten mahdollisesti, kun tulet uutena valmentaja tähän, valmentajana tullut Lekiin, niin koettanut jotain, että tasaisuutta pitäisi saada pelisuorituksiin? No, kyllä kun nämä kokeneemmat järvyt täällä sanoo, niin kyllähän se tasaisuus tulee siitä, että tehdään päivittäin hyvin hommia. Niin se ei hirveästi sen jälkeen vaihtele, kun tehdään päivästä toiseen hyvin hommia. Mikä on sinun mielestäsi Lekin pelaajiston paras osa-alue? Hyökkäys, puolustus vai maalivahtipeli? No kyllähän meillä maalivahtipeli on ok, hyvä. Puolustus on huippu ja hyökkäys on huippu, ei se meillä muuta. Kiitoksia Jarkko. Sitten kapteeni Toni Niemi. Leki on ollut kova kotijoukko, siellä on Lempäälässä pieni kaukalo. Sinä olet tosin pelannut esimerkiksi KK:ssa Mestistä, Kouvolassa iso kaukalo. Miten niin kuin kuvailisit tällaista? Onko Lekille todella niin suuri ase se pieni kotikaukalo kuin mitä jotkut sanovat? No se ei ainakaan ehkä viime vuonna ollut niin iso. Se etu meille, mikä se pitäisi olla. Että se, että isoon kaukaloon on mun mielestä helpommin mennä pelaan, kun sitten taas esimerkiksi KK:ssa oli, siellä oli iso kaukalo, sitten kun tuli Lempäälään, niin siellä oli yllättäen aika kiire. Että kyllähän se on ihan fakta, että meidän pitää saada sitä kotipaikasta semmoinen vaikea paikka pelata, mikä se pitäisi olla joka kotipelissä. Minkä sellainen pelaajamateriaali näin kapteenin vinkkelistä teillä on nyt kasassa? No, en mä nyt siihen mitään lähde. Tärkeä palanen saatiin maalivahti nyt huippu sinne. Että siitä on ainakin hyvä lähteä rakentamaan. Kyllä se sitten siitä kauden aikaa. Toivottavasti kaikki menee eteenpäin. Keväällä pelataan parasta kiekkoa sitten. Minkälainen kapteeni koet olevasi? No kyllä mä enemmän yritän jäällä näyttää sitä sitten. Sitä taistelua ja minkä muista Lekin pelityyliä ja yrittää päivästä toiseen pitää se rutiinitaso. Sitten meillä on kokeneempia pelaajia, mitä on sitten runkoa ollut Lekissä muutama vuosi, niin kyllä me saadaan sitten siellä kentän ulkopuolellakin niin järjestystä aikaa. Kiitoksia.